yksi rengas tuollakin. Voisihan se jutella laittaa tuon Vectran pukkien päälle, mutta mistä mä löydän 4 samankorkuista systeemiä, jotka on se, vaikka olisi turvallisia laittaa auto niiden päälle. Eipä täällä nyt ole hirveästi mitään erikoista tapahtuu. Kesähän ollaan valmistuttu ja koneihin tehty ihan perushuoltoja, mutta ei mitään sen kummempaa. Mutta juu, aika siinä palaa.